Polttaa kesäkatumiestä, kostea höyryä nousee tiestä. Polttaa asfaltti ja tiili, hengityksen täyttää pöly sekä hiili. Autojen pakokaasu huumaa, kadulla on kuumaa, kadulla on kuumaa. Tässä on vanha viinilajike ja se on Kurutsver. Me haluamme säilyttää sen, koska sitä lajiketta ei täällä muualla ole. Se on hyvin vanha lajike. Hyvin tummaa, niin kuin veri on. Katukuuma kaupungin, mä vaikka kärsinkin, miksen silti hylkäisin, koska voi saapua myöhemmin taas rakkain, joka tuo illan viileyden. Viilentää yksin hän saattaa kesäkadun, tuli kuuman kesäkadun. Lehet forgással befordulni ide a dobáshoz, illetve lehet egyenes dobni, minél nagyobb lendülettel, és hát a pályán kívülre nem szabad, hogy menjen a csizma, ez a szabály. Minél messzebbre kell dobni a csizmát. 17-28. Finneknek ez egy népi hagyományos játékuk, nagyon régóta űzik, és ők hozták el hozzánk. Egyet és így, dobjátok el, ja. Vagy pedig rögtön helyből. Hát úgy is lehet, csak kicsit dobtok. Hyvä! Yes! Eräs toinen ystävä Joensuusta, jossa asun, halusi myöskin täältä löytää paikan, talon. Ja lupasin, jos löydän hyvän paikan, otan kuvia ja näytän hänelle. Silloin tulin Gereslakkiin, otin kuvia tästä talosta, mutta en koskaan näyttänyt niitä hänelle. Näytin niitä vaimolleni ja niin ostimme tämän talon. Véletlenül. 14 éve Venszka Mauri volt az első fecske, azóta minden évben 4-5, illetve 1-2 család itt letelepedik. Most már 25 finn család van Gereslakon, és ez a szám minden évben bővül. Ők része a falunak, tehát közösségi életet élnek, és takarítanak, társadalmi munkában részt vesznek. Ez egy nagyon szerencsés dolog, hogy Gereslakon ez a finn élet kialakult. Aina riittää tekemistä. Jos ei muuta, niin ruohonleikkausta. Kasvaa liian nopeasti. Paitsi se, että kun siellä kotona kaipaamme enemmän tämmöistä kanssakäymistä ihmisten kanssa. Täällä se on hyvin välitöntä. Ja se, että kaikki tervehtivät toisiaan kadulla, se on aluksi jopa hämmentävää. Mutta siihen tottuu pian ja se on hieno asia. Hogy csináltam reggel? Neki futott az űrge, de ezt én nem tudom. Világbajnokságokat rendeznek csizmahajításból, rönkhajításból, asszonycipelőversenyből. Ezen a mai majálison hagyományt teremtünk, és mi is ezeket a finn hagyományos játékokat elindítjuk. 47 kilónál könnyebb nem lehet az asszony, a feleség. Az idő számít, egy kör alakot kell megtenni, nem szabad átvágni az akadályokat, a hátán kell cipelni, legjobb esetben fejjel lefelé lógó asszonynak. Se on kaikista tärkein viihtymistekijä täällä. Ihmiset, ihmiset ja ihmiset. 3 tärkeää syytä, että me olemme täällä. Täällä on erittäin lämmin suhde meidän ja paikallisten ihmisten kesken. Polttaa kesäkadun päivä, iltaan tuskasta jäädä voi häivä. Polttaa sydäntä mun silloin, odottaa jo turhaan sinua saan illoin. Päivän kesäkadun siedän, illalla jos saan sinua sille tiedän. Es it marad. Maradok.